Otto Salin järeen palvu. Siitä lähtee laukaus Savoilta, mutta se jää jotenkin blokkiin. Salin tanssii viivalla ja laukaus lähtee ja se viuhuu siitä sisään. Otto Salin laukoo ja sieltä taitaa maalin edustalta sitten jonkinlainen ohjuri ehkä tulla sisään ja TPS siirtyy kamppailussa 1-0 johtoon ja näin saadaan ensimmäistä kertaa Hunajata soimaan tällä kaudella. Otto Salin tanssiviivalla erinomaisesti lähettää laukauksen siitä, se jää ensimmäiseen pelaajaan ja se menee sinne minne pitää ja Vili Munkki ohjaa siitä maalin edustalta kiekon sisään taidokkaasti näin. Varka vetää nyt pölyt kiekon päältä ja se avaa TPS:lle paikana palmu. Ja mukana myöskin Vili Munkki, palmun syöttö. Sen katkaisee Tumanous, mutta siitä tulee kakkoskiekko ja se menee todella onnekkaasti sisään. Mutta kaikki lasketaan ja onnikin pitää ansaita. TPS siirtyy kamppailussa 2-1 johtoon ja maalintekijänä on Petrus Palmu. TPS onnistuu kamppailuun. Valas Varka menettää siinä pahassa paikassa nyt kiekon. Ja Petrus Palmu 2-1 Vili Munkin kanssa Tumanous ja katkoo sen jälkeen. Siitä laukaus Jyrkensiltä ja se menee Petrus Palmun luistimen kautta nähdäkseni sitten sisään lopulta. Ja näin peli on 2-1. Pitäisi sitten Jypinen maali pystyä iskemään, mutta ei. Päkkilä on eri mieltä tästä ja iskee Sinetinne TPS voitolle. Eetu Päkkilä TPS debyytissä kiekkoverkkoon. Eetu Päkkilä maalintekijänä, hyvä katko siinä viivan tuntumassa ja näin yksi johtoon. Eetu Päkkilä 24-vuotias kärppäkanikentällisen kaukalaisemmaisessa Salin, Palmu, Munkki, Teissala ja Haapanen ylivoima pelaamassa, kun Palmu pääsee laukomaan ja kihauttaa limpu sisään ja TPS siirtyy ottelussa 1-0 johtoon ylivoimalla maalintekijänä Petrus Palmu ja TPS uskin paikalle ylivoimaa osumalla, että lukkoon ja kiekon on ohi John Letemanin ja Topias Haapaselta. Hieno maskipelaaminen ja siinä Teissalan jättö, Palmu laukoo ja terävä tarkka kuti painuu sisään maalintekijänä Petrus Palmu. Ydässä Lehtonen, Lindroth hakee siihen maalin edustalle ja kiekko pomppii sisään ja TPS siirtyy kamppailussa 1-0 johtoon. TPS maalintekijänä tässä vielä uudemman kerran Lindroth pelaa siihen luukulle ja se menee Lindroothin Wernbloomin luistimesta sisään tässä vielä uudemman kerran. Siinä Wernbloomin luistimen kautta kiekko sisään ja se hyväksytään. Kari Piironen siellä näyttää potkumaalia. Siinä Wernbloom asettelee luistimensa tiettyyn suuntaan ennen tuota, jotta se sisään menee ja menee Nikas Arelle. Nappaa kiekon Arelle. Nyt tulee Arelle hyökkäysalueelle, jota Wernbloomin mukaan. Wernbloomin laukaus ja sieltä tulee kavennusmaali. Komea suora hyökkäys ja näin se myöskin päätetään. Lukas Wernbloom tämän finaalin toinen maali. TPS:ltä nopea kuittaus. Sytyttäisi kautta herättäisi TPS:n ottamaan muutaman stepin. Siitä vielä uudemman kerran Wernbloomin loistolaukaus takanurkkaan.